Sä voit itekin sit, jos susta tuntuu, että se jää paikalle, niin ottaa vaikka askeleen jonnekin. Ja katsoo, että jatkaako se sitten. Hyvä. Tosi hyvä. Timi. Hyvä, kato, kun Jedikin on tommonen, että se innostuu, kun tulee lähelle, niin nyt sä koitapa vettää sitä. Hyvä. Hienosti. Lähteekö? Timi. Tosi hienosti, anna mennä. Selkeästi musta tuntuu tosi hyvin, antoi taas olla, hyvä. Et kun tää on märkä nurmikko, että jos he on kävelleet täällä, niin ei se ole se haju samalla tavalla tarttunut. Että se haistaisi sitä kunnolla. Täältähän on hankala haistaa kaikki nappulat ja muutkin, kun on reagoitu. Hyvä.